No mitä mieltä yleensä ollaan niin kuin suomalaisesta terveydenhuoltojärjestelmästä? No, mä oon aina ajatellut sillä tavalla, että se yksityistäminen on sitä, että siellä taas siirretään rahaa niille, jotka omistaa nämä yksityiset niin kuin, terveydenhuoltopalvelut, että se raha menee taas sinne niin kuin väärään suuntaan, että tämmöinen tavallinen ihminen, niin mulla on sellainen olo itsellään, että ei se mitään hyötyä siitä saa, että, niin, että hänellä on valinnanvapaus. Että tämä muka sote toisi niin kuin valinnanvapauden. Mä en jotenkin näe sitä tällä tavalla. Tai sitten mua ei ole osattu oikein vakuuttaa siitä, että näin se on. Että mulla olisi valinnanvapaus terveyskeskuspalveluissa ja tämmöisessä. Samaa mieltä teidän kanssa, että yksityistäminen on tosi suuri ongelma. Sitten me lähdetään taas menemään sinne isojen yritysten sinne. He tuottaa palveluja, sitten me ajetaan meidän kunnalliset palvelut alas. Ja sitten siinä vaiheessa palvelujen taso ehkä. Pysyykö ne samalla tasolla, hintataso? Kaikki on isoja kysymysmerkkejä, ja kun meillä on taustalla siellä yritykset, jonka tehtävä on tuottaa voittoa, niin kaikki tietää, että siellä on sitten se intressi on se ykkönen. Mutta mä lähtisin tuosta vielä sit sen verran viemään eteenpäin, että, tai ehkä taaksepäin, että ylipäätään aina puhutaan, että suomalainen terveydenhuoltojärjestelmä, että se on niin huippuluokka ja näin, mutta mä oon itse havainnut nyt tässä viimeisen muutamien vuosien aikaan, että se ei olekaan näin. Et mä oon itse hoitanut itten esimerkiksi kuntoon ravitsemuksella, lähipiirissä tosi paljon samoja kokemuksia. Ja se tieto, mitä ravitsemuksella, vaihtoehtohoidoilla pystytään, tai täydentävillä hoitomuodoilla, mitä niillä pystytään tekemään terveyden eteen, se on ihan huikeeta. Ja sitä tietotaitoa meillä ei ole juuri käytettävissä. No, mä alan tekemään dokumenttisarjaa tämmöisistä täydentävistä hoitomuodoista, ja mä oon tarjonnut sitä Ylelle. Mahtavaa. Ja niin siellä mä oon kahdelta ihmiset sanonut, että tämä on tosi, pitää olla tosi varovainen. Tämä pitää olla tosi varovainen. Ja mä oon sitten sanonut, että tämä on niin kuin terveyttä ylläpitäviä hoitoja. Ja niin sieltä tulee vaan, että pitää olla tosi varovainen. Ja mä haluaisin niin kuin ihmisten tietoisuuteen, että miten me voidaan pitää yllä meidän terveyttä. Ja voida hyvin niin kuin monella eri tasolla. Että se ei ole sitä, lääkärit hoitaa sairautta, mutta nämä vaihtoehtoiset niin kuin hoidot, niin ne pitää yllä terveyttä. Aivan. Joo, tämä on just hauska tämä terveys kautta sairaus, onko terveydenhoitoa vai sairaanhoitoa. Pidetäänkö yllä terveyttä vai pidetäänkö yllä sairautta. Et siinä vaiheessa just kun yksityistetään terveyden kautta sairaanhoito, niin yksityisomisteisen osakeyhtiön niin tärkein tehtävä on jopa osakeyhtiön lainsäädännön mukaan niin kuin tuottaa voittoa omistajilleen. Sehän tarkoittaisi kuitenkin sitä, että terve ihminen ei tuota. Niin se leikkaa automaattisesti voittoja pois. Niin tämä on jännä tämmöinen niin kuin paradoksi, vai miten sitä voikaan sanoa silleen, niin kuin, että miten voidaan niin kuin pitää ihmisten niin kuin terveydestä huolta, jos kuitenkin se leikkaa, niin kuin, leikkaa niitä voittoja. Että tässä lääketeollisuudella on hyvin suuret intressit niin kuin ihmisten hyvinvoinnin suhteen. Ne kanssa niin kuin on vähän niin kuin katollaan tässä meidän yhteiskunnassa. Että kaikissa hoitomuodoissa niin kuin nämä lääkäritkin, niin ne yleensä tarjoaa vain tämmöistä kemiallista niin kuin hoitoa. Ei voida ollenkaan niin kuin lähteä silleen, niin kuin luontaislääkinnän kautta, mikä olisi niin kuin luontaista. Mutta koska niin kuin luontaislääkkeitä ei pysty patentoimaan, niillä ei pysty tekemään rahaa, niin sitten niin kuin niitä ei käytetä. Et lääkeyhtiöt, mitkä ne huomaa sille, että okei, tuossa on tuommoinen niin kuin hyvä tekevä kasvi, niin sitten ne yrittää tuottaa sen kemiallisesti näitä kasviin. Niin kuin kasvia vastaavia ominaisuuksia. Tuo on tosi järjetöntä menoa. Ja sitten varsinkin, kun katsotaan muualle maailmaa, niin jos mä aikaisemmin ajattelin, että Suomi on huippumaita terveydenhuollossa, nyt mä näen kyllä meidät ihan takapajulana, anteeksi. Mutta mulla on pakko kyllä sanoa näin, koska siis, jos katsotaan Keski-Eurooppaa, siellä on ihan valtava käyttöaste homeopatialla. Sitten että paljon erilaisia todella toimivia hoitomuotoja. Ja Suomessa näissä on niinku tosi marginaalinen. Tai se on sitten niin, että ihmiset osaa hakea näitä vasta siinä vaiheessa, kun mikään muu ei enää ole auttanut, koska ne ei saa sitten tuolta viralliselta puolelta sit tietoa. Ja muualla nimenomaan lääkäreiden koulutukseen kuuluu nämä muut osa-alueet. No esimerkiksi, niin jos ajatellaan näitä niin kun sijatsuhieroja, niin myös niin jos ajatellaan sijatsuhierontaa, se on monen tuhannen vuoden perinteet Japanissa, ja Japanissa se on laillistettu hoitomuoto, ja niin ennen lääketiedettä on ollut yrttitiede, ja näillä muilla hoidoilla on pidetty ihmisiä niin kunnossa. Tietysti ihmisen elinikä on kasvanut,
mutta kyllä silloinkin varmasti niin kuin se aiheutti joku muut asiat, että ei ollut tarpeeksi ruokaa tai että ihmiset kuoli niin kuin tämmöisistä syistä. Mutta kyllä silloinkin on kyllä ja hygienia ja hampaanhoito ja tämmöinen. Hampaiden hoito on tosi tärkeä ihmiselle ja niin sitä kautta kun on hammashoito tullut, niin me eletäänkin paljon pitempään. Mutta se, että niin en usko, että mikään näistä niin kuin täydentävistä hoitomuodoista niin kuin vie ihmistä niin kuin huonompaan kuntoon. Niin ja siis totta kai on olemassa hoitoja ja no kaikki on tapauskohtaisia myöskin, että kuinka paljon sitten täällä niin kuin länsimaisen lääketieteen puolella tulee näitä A-hoitovirheitä, B kuinka paljon sitten ihan pelkästään särkylääkkeiden syömiset niin kuin vahingoittaa, jopa tappaa ihmisiä. Ja sitten se, että mun mielestä se on semmoinen aihealue, että siihen pitäisi kyllä kaikkien perehtyä enemmän. Just luettu oli tuon Peter Götzen kirjan tämän Tappavat lääkkeet. Se oli erittäin kyllä herättävä siitä, että kuinka pahasti korruptoitunutta on se lääketeollisuuden toiminta siitä, että miten just pimitetään tutkimustietoja lääkkeistä ja kuinka he pystyvät vaikuttamaan näihin, että kuinka niitä tutkitaan yliopistosairaaloissa ihan vain sen rahoituksen ja sopimusehtojen kautta. Että se on tosi huolestuttavaa. Me saadaan, tai, ja lääkärit on ikävästi tämmöisessä välikädessä, että he saa sitä yhtä tietoa, jonka he sitten välittää eteenpäin. Että en missään nimessä halua lääkäreitä syyttää tästä asiasta, vaan se on taas se juuret menee sinne syvemmälle. Ja jos katsotaan lääketieteen historiaa, niin sieltähän se löytyy kaikki, että miten on alasajettu näitä erilaisia muita hoitomuotoja ja lähdetty viemään vain yhteen suuntaan, joka on just se, millä saadaan sitten tuottoa. Ja missään nimessä en myöskään halua sanoa, että mennään vain yhteen suuntaan, vaan nämä nimenomaan pitää toimia rinnakkain. On länsimaisessa lääketieteessä on monia hyviä puolia, kukaan ei varmaan kiistä sitä, mutta meidän pitää integroida ne, ottaa niin kuin molemmista ne hyvät puolet ja ihmisten hyväksi. Ei taas sitä, että me kasvatetaan vaan lääketeollisuudelle lisää tuottoa. No, suomalaisia on jotenkin sisäänrakennettu kanssa tämmöinen auktoriteettiuskovaisuus, kun niinku virallinen taho jotakin kertoo, niin sen pitää olla. Mut esimerkiksi just niinku homeopatia ja lääketiede syntyi samoihin aikoihin, niin on selkeitä niinku todisteita, että homeopatia toimii, niin miksi ne sitten voisi olla selkeästi siinä rinnalla käytettävissä. Et mulla on niinku yksi kaveri, millä on niinku saksalainen mies. Hän meni Saksaan käymään, niin siellä tuli tosi ihmetyksenä sille kaverille, että mitä, että sä apteekista, joka apteekista homeopaattisia tuotteita. Ja sitten saksalainen mies tuli tänne, niin se oli taas ihan yhtä ihmeessä, että miten homeopatialla voi olla tämmöinen näin negatiivinen arvostus Suomessa, ei tässä ole mitään järkeä. Tosi hämäryyksiä. Kyllä. Sveitsissä ainakin mun mielestä useampikin tämmöinen niin kuin homeopatia ja akupunktio, mutta nehän kuuluu ihan tämmöisen niin kuin korvauksen piiriin, että ihan ehdottomasti pitäisi näitä puolta lähteä niin kuin Suomessa tutkimaan, että kuitenkin jatkuvasti sosiaali- ja terveyspuolen kulut kasvaa meillä. Ihmiset on jatkuvasti sairaampia, voi huonommin. Ja just nämä ravitsemuksen merkitykset ihan ehdottomasti, niillä on niin valtava merkitys. Että ja tässäkin on niin kuin vaikea just lähteä yksittäiset ihmiset syyttämään, kun nämä näitä instituutioita, mitkä niin on silleen, niin kuin, että me ollaan rakennettu tuommoisia niin kuin tai tämä systeemi on rakentanut tämmöisiä ihmeellisiä instituutioita, jotka ohjaa koko yhteiskuntaa. Moni tekee semmoista työtä, mitä ei ole valmis allekirjoittamaan pitkällä kaavalla. Moni, ketkä eroaa 20 vuoden uran jälkeen, niin sitten kirjoittaa kirjan niistä kaikista epäkohdista, mitä ne on joutunut tekemään. Se on kanssa just, että ei kuunnella sitä omaa sydäntä ja omaa tuntoa, vaan tehdään sitä vastaan. Ei mitään järkeä. Aivan. Voitaisiin herätä tälle näin. Kyllä. Mä aina joskus vertaan sitä, että ihmisen kehossa kaikki solut ja DNA ja kaikki toimii niin kuin todella hyvin, että ne toimii jollakin tavalla. Mutta tästä kun lähdetään laajentamaan katsomusta, niin jos ajatellaan sillä tavalla, että me ollaan, tämä maaplaneetta on yksi iso olento, tai tämmöinen niin kuin ihan sama kuin mun ihmisen tässä keho, niin sitä, jos me kaikki tehtäisiin sydämen asioita, niitä asioita, jotka on meille tärkeintä, niin meillä olisi jokaisella paikka. Mm. Ja me elettäisiin ilossa ja jokainen tekisi sitä, mikä on niin kuin tärkeintä. Mm. Ja silloin tämä toimisi, tämä koko, onko se nyt organismi vai mikä, se on ihan samalla lailla kuin meidän keho toimii. Meidän keho on äärettömän viisas. Aivan. Kyllä.